sanan paikka täältä roomalaiskirjan 6. luvusta. Sitä on noissa käsikutsuissa ollut, että Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Halleluja. Ja siellä puhutaan, 5. luvussa puhutaan lahja vanhuskaudesta. Jakeessa 15, mutta armolahjan laita ei ole sama kuin lankeemuksen, sillä joskin yhden lankeemuksesta monet ovat kuolleet, niin paljon enemmän on Jumalan armo ja lahja yhden ihmisen, Jeesuksen, Kristuksen armon kautta ylenpalttisesti tullut monien osaksi. Eikä lahjan laita ole niin kuin sen, mikä tuli yhden synnintekijän kautta, sillä tuomio tuli yhdestä ihmisestä kadotukseksi. Mutta armolahja tulee monesta rikkomuksesta vanhuskauttamiseksi. Jos yhden ihmisen lankeemuksen tähden kuolema on hallinnut yhden kautta, niin paljon enemmän ne, jotka saavat armon ja vanhuskauden lahjan runsauden, tulevat elämässä hallitsemaan yhden Jeesuksen Kristuksen kautta. Niinpä siis samoin, kun yhden ihmisen lankeemus on koitunut kaikille ihmisille kadotukseksi, niin myös yhden ihmisen vanhuskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhuskauttamiseksi. Sillä niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden kautta monet ovat joutuneet syntisiksi, niin myös yhden kuuliaisuuden kautta monet tulevat vanhuskautetuksi. Mutta laki tuli väliin, että rikkomus suureksi tulisi, mutta missä synti on suureksi tullut, siinä armo on tullut ylenpalttiseksi. Että niin kuin synti on hallinnut kuolemassa, samoin armokin hallitsisi vanhuskauden kautta iankaikkisesti elämäksi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Ja moni on päässyt osalliseksi tästä ihanasta lahjasta pelastuksen kautta vastaanottamalla Jeesuksen henkilökohtaisena vapahtajana, ja tämä on ihanaa, armosta pelastettu. Tänä päivänä näkee paljon sellaisia uskonnollisia ajattelumalleja, kuulee tämmöisiä, että omilla teolla ja kyllä Jumalan rakkaus ja kaikki pitäisi niin kuin jatkua ennallaan. Mulla on pari tämmöistä tapausta ollut omassa elämässä hiljattain. Sehän kyseenalaistaa koko ihmisen uskoon tulon, kun kaikki pitäisi jatkua ennalla, että ei saa olla niin ahdasmielinen, eikä nyt Jumala nyt tuommoista ja tuommoista, ja sitten kun ihminen on siellä maailmassa, niin se ei niin kuin ymmärrä, pitäisi rällästää, huorata ja elää siellä synnissä, siellä mudassa ja olla, ja sitten, että juu, Jumalan rakkaus, ja niin kuin kylpeä, niin on se ihmeellistä ajattelutapaa, kun ajattelee sitä, että missä kohden se synninvalta sitten oikeastaan on minussa murtunut. Jos mä takaisin palaisin siihen oksennukselle ja siihen viettauden lätäkköön, mistä Jumala on kerran pelastanut. Mutta kun maailma ei tunne tätä ja se ei avaudu ennen kuin Pyhä Henki saa kirkastaa Jeesuksen pelastajana ja lunastajana. Ja tämä on se, että tämä Jumalan ihana armo on osoittautunut meille todeksi. Me olemme saaneet kokea ja maistaa ja tunteneet, että Herra on hyvä. Amen. Halleluja. Eli Jumalan henki synnyttää tämmöisiä ihanan olon täällä sisäisessä maailmassa, että haluaa vaan suositella Jeesusta kaikille. Halleluja. Ja tämä on, että Jumalan rakkaus laittaa liikkeelle. Jossakin vaiheessa olen ajatellut, että mä olen aika huono todistamaan Jeesuksesta ja vähän sillä, että en oikein uskalla tuolla ihmisille puhua Jeesuksesta. Ja jotenkin on ollut tämmöistä vähän heikkokin todistaa, mutta sitten on tapahtunut semmoinen ihana vallankumous, mitä Jumalan rakkaus saa aikaan, kun sanotaan, että Jumalan rakkaus on vuorotettu Pyhän Hengen kautta tänne Savimajaan. Ja tuo rakkaus laittaa liikkeelle. Ja Jumala haluaa synnyttää meissä tämän taivaallisen rakkauden. Ja tämä rakkaus saa laittaa meitä liikkeelle, että meillä on hätä hukkuvista sieluista. Että meillä on semmoinen selkeä näky, että on sielu,
mikä ei tunne vielä Jeesusta, niin se on kadotettu ilman Kristuksen verta ja sovitusta. Mutta me ollaan jotenkin tultu sellaiseksi, kaikki pyörii meidän oman navan ympärillä ja ajatellaan, että ei mitään hätää ja kaikki hyvin. Ja ollaan vähän semmoisessa uneliaisuudessa ja ei ole sitä semmoista näkyä. Mutta taivaissa haluaa niin kuin muistuttaa meitä jokaista, mistä hän on saanut pelastaa. Joo. Pelastaa ja kun tämä tulee meille niin kuin semmoisena, voi sanoa, että se on tavallaan niin kuin ikäväkin muistikuva, että on pelastunut tuolta tämän väliin, mutta toisaalta mä ajattelin, että se on hyvä, että Pyhä Henki muistuttaa, että muistaa niitä aikoja silloin, kun ei vielä ollut uskossa. Ja ajattelee, niin mä mietin tässä ihan toissa iltana, että mistä Jumala on mun pelastanut, niin olen joudun vaan toteamaan, että Jumala on armollinen Jumala. Armollinen Jumala, kun ajattelee sitä omaa viheliäisyyttä ja syntisyyttä ja tämmöinen on vaan Jumalalle kelvannut. Tämmöinen on kelvannut Jumalalle. Me voidaan jokainen ajatella, että tällainen. Ja silti ollaan ylpeitä, koska se ei ole mikään surkuteltava asia, että tulee uskoa, vaan se on ilon asia. Joo. Ja jos me ollaan päästy iloon sisälle, niin se pitää meidän vaelluksessa ja elämässä näkyä ja iloita siitä pelastuksesta. Ja tämä on se, mihin me teitä kutsutaan kaikkea tänään pelastukseen sisälle. Ja myöskin uudistamaan matkan liittoa, että ajatus on ollut myöskin semmoinen sisäinen rukous, että anna tämä olla sellainen tilaisuus, että me saamme myöskin sisäisesti ja mieleltämme uudistua ja vahvistua ja semmoista tuoretta sieltä Jumalan hengen maailmassa, ettei olla semmoisia kankeita ja jäykkiä ja ikään kuin sillä asenteella, että anteeksi, että olen olemassa. Ei vaan, että semmoista tuoretta, semmoista ensirakkautta, niin kuin siellä ilmestyskirjassa on, että Herra saisi sytyttää meitä tai ensirakkauteen. No niin, rauhan tervehdys. Pitää oikein pyyhkiä kyyneleitä, kun mä niin herkistyin ton laulun aikana. Ajattelinkin siitä, että kun kuuntelee ihmisten tarinoita ja lukee vaikka lehtiä, niin kuinka paljon ihmisillä on tänä aikana kaikennäköistä masennusta, ahdistusta, turvattomuutta ja kaikkea sellaista kiusaamista, on koulukiusaamista, on työpaikkakiusaamista, on hylkäämistä ja on arvottomuutta. Ja mä ajattelin, että täällä Raamatussa on yksi kertomus täällä Johanneksen ensimmäisessä 4. luvussa naisesta, joka varmaan koki kaikkia tällaisia tuntemuksia. Suurta tyhjyyttä ja merkityksettömyyttä ja ehkä arvottomuutta ja varsinkin hylkäämistä. Täällä on, kerrotaan, mä en nyt ajan säästämisen vuoksi niin lue tätä Raamatusta kokonaan, mutta te, joilla on Raamatut, niin voitte siellä katsoa, että mä pysyn Raamatusta ja seurata sitä sieltä. Mutta tässä on kysymyksessä, kuinka Jeesus on tullut Syykkär-nimiseen Samarian kaupunkiin ja istuu siellä kaivolla, kun opetuslapset on lähtenyt kylästä hakemaan ruokaa. Mutta Jeesus on jäänyt sinne levähtää. Ja kuinka ollakaan, niin nainen tulee, vaikka on 6. hetki, joka tarkoittaa sitä, että se oli kuumin hetki päivästä. Se kertoo siitä, että todennäköisesti hän halusi tulla sinne yksin, ettei siellä ole muita ihmisiä silloin, kun hän vaan. Hän ilmeisesti koki jonkunlaista ylenkatsotta ja halveksuntaa. Ehkä jotain pilkkaamista ja muutakin. Ajattelin, että on parempi, vaikka se on raskaampaa, mennä sinne semmoisena aikana, kun on kuumin päivä, niin mennä kuitenkin yksin. Kun mennä niin kuin muut ihmiset, kun aurinko ei ollut noussut tai oli laskemassa. Mutta siellä olikin sitten mies. Mies, joka istui ja
nainen huomasi, että hän alkoi puhuttelee. Ehkä hän oli ystävällinen ja kohtelias. Ehkä hän koki sellaista niin kuin ihmisarvoa tämän henkilön puheessa, kun hän sanoi, että anna minulle juoda. Nainen ehkä ajatteli, että ei toi mies tiedä, mitä kaikkea musta puhutaan, kun ei, hän oli niin kuin tuntematon, mutta kuitenkin hän ajatteli, että hän varmistaa asian, että kuitenkin tässä on se kummallisuus, että eihän juutalaiset seurustele samarialaisten kanssa, koska juutalaiset ilmeisesti jollain lailla piti vähän huonompina näitä samarialaisia. Mutta ja hän varmentaa ja kysyi, että kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta, sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Mutta sitten Jeesus tekee jotain muuta vielä enemmän kuin se, että hän on ystävällinen ja kohtelias ja lempeä. Hän avaa koko sydämensä ja tarjoaa kaikkein, Jumalan kaikkein suurinta rakkautta. Omaa itseensä Jumalan lahjaa tälle naiselle. Ja sanoo, että jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja se, kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Mä ajattelin, että tämä nainen varmaan jotenkin murtui siinä, että mistä on kysymys. Se koko ilmapiiri varmaankin jotain sellaista, että hän kokee jotain sellaista rakkautta, mitä hän ei ole koskaan ennen kokenut. Ja te huomaatte, että koko puhuttelu muuttuu. Nainen sanoo, että Herra, eipä sinulla ole ammennusastiaa ja kaivo on syvä. Mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Ja hän vielä jatkaa niistä jotakin esi-isistään. Mutta Jeesus sanoo, että jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen. Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Jeesus tarjosi, että annako mulle sydämesi, saanko uudesti synnyttää sut, saanko antaa sulle uuden, saanko tehdä susta uuden luomuksen, joka on niin kuin yhteydessä sinne taivaalliseen, joka elää siitä voimasta, mitä sieltä taivaalliselta vuotaa ja virtaa. Jotain sellaista, mikä parantaa sun haavasi, joka tekee susta rakastetun, joka tekee susta hyväksetön, joka tekee susta ihan uuden ihmisen, joka antaa sulle elämään tarkoituksen, joka tekee susta ihan uuden, antaa uuden alun. Nainen varmaan ajatteli, että hän vastaa, että Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Ehkä siinä tulee, kun lukee tätä, että ei se nainen oikein ymmärtänyt, mistä on kysymys. Mutta oikeasti hän sanoo, että Herra, että mä oon kyllästynyt tähän mun elämääni. Mä oon kaikkeen, mitä mun elämäni on, niin mä oon kyllästynyt. Anna mulle sitä, mitä sä tarjoat. Mutta sitten Jeesus tekee vielä testin ja sanoo, että menee sinne kaikkein kipeimpään kohtaan. Hän sanoo, että kutsu miehesi ja tule tänne. Ehkä toi nainen ajatteli, että no niin, nyt hän saa kokea sitä hylkäämistä. Nyt hän saa sitä halveksuntaa, mutta hän vastaakin, että ei minulla ole miestä. Ja hän saa kokea sen, että kuinka totuus tekee vapaaksi. Kuinka sillä hetkellä, kun kohtaa sen
Jumalan menee niiden syntiensä kanssa, niiden heikkouksiensa kanssa sinne Jumalan eteen, tunnustaa ne. Että saakin armon, kohtaakin vapahtajan ja pääsee vapaaksi. Ja tästä varmaan oli tässäkin kohtaa kysymys. Hän vapautui varmasti tästä, näistä synneistä, näistä haavoista ja näistä kivuista, mitä hänellä oli ollut elämässä ja mitkä oli hänen elämänsä varmaan kaikkein kipeimmät ja mikä oli ajanut hänet niin sellaiseen tilanteeseen, missä hän oli. Jeesus sanoi, että totta, oikein sinä sanoit, ei minulla ole miestä, sillä viisi miestä sinulla on ollut. Ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Siinä sanoit totuuden. Ei syytöstä eikä tuomioa, vaan pelastusta ja niin kuin armoa. Sitä Jeesus tarjosi tälle naiselle. Ja nainen sanoi, että Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Hän alkaa jo näkemään niin kuin Jeesuksessa enemmän. Ja hän alkaa ajattelemaan, että tässäkö paikalla Jumala on kohdannut häntä jotenkin, että onko tämä nyt se paikka, joku sellainen, että missä hän voi tulla kohtaamaan ehkä Jeesusta jotain se, tai Jumalaa. Jotain sellainen paikka, missä hän saa sitten myöhemmin palvella Jumalaa. Mutta Jeesus kertoo, että pian tulee sellainenkin aika vielä, että kun nämä virrat, mitkä hän antaa sun sisäsi, kun ne virtaa ja täyttyt pyhällä hengellä, niin sä voit missä tahansa olla, niin palvella ja ylistää Jumalaa. Ja jotenkin se kaikki avasi lopullisesti tämän naisen silmät ja sanoi, että sinäkö se olet Messias? Ja Jeesushan siinä sitten vahvistaa, että minä olen se minä, joka puhun sinun kanssasi. Hän sanoo eko eimi siinä. Hän käyttää siis sitä Jumalan nimeä vahvistaa, että hän on Messias. Mä ajattelin, että ootko sä kokenut tällaisen Jumalan kohtaamisen? Ootko sä saanut kanssa olla Jumalan edessä armahdettuna sillä tavalla, että sä oot saanut kokea Jumalan rakkautta ja hyväksyntää? Oletko sä kokenut ja tuntenut, että sä oot saanut sun syntis anteeksi? Oletko sä kokenut ja tuntenut, että sä olet Jumalan lapsi ja sä oot pelastettu? Vai onko se vielä sillä lailla, että sä et ole välillä varma ja välillä tunteet on jotakin sellaista, joka puhuu muuta? Mä ajattelin, että tämä nainen oli Jumalan puhuttelussa, hän kohtasi konkreettisesti Jeesuksen. Mutta meillä on mahdollisuus pysähtyä tänne Jumalan sanan ääreen. Tämä on nämä Jeesuksen jalat, jonka juuressa me voidaan olla, josta me voidaan saada sitä sanaa, joka vahvistaa tätä uutta luomusta, mikä Jumala on meissä synnyttänyt uudesti syntymän kautta. Ja jokainen sana, jokainen Jumalan sana, joka, kun Raamattu sanoo, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli jokainen sana, jonka sä kuulet Jeesuksen puhuvan juuri sinulle tämän sanan kautta, se vahvistaa sitä sun uutta luomustasi ja vapauttaa sitä. Se tekee susta koko ajan eheämpää ja sun identiteetis muotoutuu, sä alat nähdä itsesi oikeasti armahdettuna ja vanhurskaana. Ja monta kertaa jotenkin tuntuu, että tämä Jumalan rakkauden kohtaaminen ja siinä pysyminen, että me haluttaisiin, tässä oli, ei ehkä kauaa kestänyt tämän naisen kohtaaminen Jeesuksen kanssa, kun hän koki jotakin vallankumouksellista sisällänsä. Meillä voi mennä vähän aikaa. Raamattu puhuu, että etsikää niin te löydätte, anokaa niin teille annetaan, kolkuttakaa niin avataan. Ja mä en nyt puhu pelastuksesta, vaan mä puhun siitä, että me löydetään se asema, mihin meidät on nostettu. Koska Jumala haluaisi, että me ollaan sellaisia kristittyjä, että meistä näkyy se ilo, meistä näkyy se rauha, meistä huokuu se rakkaus, meistä näkyy se erilaisuus, että me ollaan, meille on tehty jotakin todella suurta. Me ollaan saatu meidän synnit anteeksi ja
me ollaan menossa taivaaseen. Se on jotain niin, niin kuin ollaan tässä jo puhuttukin, niin suuri asia, että me ei voida sitä käsittää. Jos me oikeasti se käsitettäisiin, niin se pistäisi meidät vakavasti miettiä ajattelemaan sitä, kuinka iloisia ja kuinka suuri sanoma meillä voi olla. Mä ajattelin vielä tätä naistakin. Tässä kerrotaan jakeessa 28, että niin nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmiselle, tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä olen tehnyt. Eikö olekin ihmeellinen todistus? Hän menee, niin kuin hän jättää sen koko vesiastiansa, mitä hän oli mennyt semmoisena kuumana, päivän kuumimpana hetkenä täyttämään. Joku raskas työ. Sinne hän jättää, hän on niin innossaan, menee niiden ihmisten keskelle, jotka on osoittanut ilmeisesti halveksuntaa ja ylenkatsetta, supissu ja mutissu hänen selkänsä takana ja sanoo, että hei, mä oon nähnyt miehen, joka on kertonut mulle, millainen mä olen. Kertonut mun synnit ja muuta, mutta vihis siitä, että nyt mulla on jotain uutta, mulla on ihan uusi identiteetti. Nyt mä olen armahdettu, nyt mä oon pelastettu, nyt se on kaikki jäänyt pois, mikä musta on ennen ollut. Nyt mä olen jotain uutta. Nyt mun haavani tulee parannetuksi, mun kipuni tulee poistetuksi, mä olen nyt rakastettu, armahdettu. Tätä se nainen todisti koko olemuksellaan, kun hän meni sinne iloisena niiden ihmisten keskelle. Ja kutsu vielä heidät siihen samaan iloon, että tulkaa, että kokekaa tekin sitä samaa. Ja mä ajattelin, että tämä koko kertomus niin kuin puhuu siitä oikeasti, että minkälaiseksi Jeesus varmaan on suunnitellut sen, että kun me koetaan pelastus. Se, että jos sulla nyt on ahdistusta, masennusta, on huolia tai murheita, niin me saadaan mennä ja etsiä sitä ratkaisua siellä Jeesuksen jalkojen juuressa. Kertoo siellä ja pyytää, että Jumala avaisi oikein sen sanansa meille, joka vahvistaa meitä. Että me saadaan lähteä sieltä Jeesuksen jalkojen juuresta täynnä sitä iloa ja riemua. Sillä lailla, että me tiedetään varmasti se, että missä mun pelastukseni on. Että se on yksin Jeesuksen täytetyssä työssä. Se, että me voidaan niin kuin Paavalin tavoin, niin kuin Paavalikin sanoi, että Jumalan armosta mä olen se, mitä mä olen. Siis ei puhunut mitään vanhasta ihmisestä, vaan siitä uudesta, mitä Jumala on tehnyt. Se on pelkästään Jumalan armo, että hän on tehnyt meistä jotakin, antanut meille jotakin sellaista. Ja siitä Jumala haluaisi, että me uskovat niin kuin oikein elettäisiin. Että sitä me lähdettäisiin viemään, että niin kuin maailma oikein näkisi, että mitä meillä on. Koska se sana, niin kuin tämä samarialainen nainen, se aiheutti herätyksen Samariassa. Niin samalla lailla se sama sisäinen varmuus, niin kuin korkeassa veisussakin se morsian sanoi, että minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minun. Että me samalla lailla tiedostettaisiin se, että Jeesus on mun vapahtajani ja pelastajani. Ja kiitos Jeesus, että me saadaan sun nimessä pyytää nyt vielä, Isä, että sä kohtaat kaikkia, joita täällä on, Herra. Sä tunnet heidän sydämensä, sä tiedät jokaisen toiveen, jokaisen pyynnön, Herra. Jokaisen asian, joka siellä on. Herra, sä näet, että voi olla ahdistusta, voi olla masennusta, voi olla epätoivoa. Voi olla, Herra, niin monenlaisia asioita, tulla erilaisten tilanteiden tänne näin, sellaisista vaikeistakin elämäntilanteista. Mutta Herra, kiitos siitä, että sulla on tänään ratkaisu, Herra. Mä oikein pyydän, että anna jokaiselle, joka, Herra, tulee kaiken sellaisen murheen tai ahdistuksen keskeltä, että saa tänään, Herra, jotakin sellaista uutta, joka antaa avaimia ja ratkaisuja, Herra, joka antaa toivoa, joka antaa, Herra, vaikka kokonaan vapautuksen, Herra, kaikesta sellaisista, mikä nyt sitoo. Herra, kiitos siitä, että tänään on se toivon päivä, Herra. Sä haluat tänään puhua hyviä asioita. Herra, sä haluat siunata sun omias, Herra. Sä haluat, Herra, osoittaa rakkautta sun omilles. Herra, kiitos, että tänään saa olla se päivä, että niitä esteitä, Herra, mitä meillä voi olla, että me ole kyetä ottaa vastaan sun rakkauttasi.
ja sun siunauksia, Herra, saadaan laittaa pois. Ja saadaan, Herra, tulla kokemaan sitä, kuinka paljon sä rakastat, Herra, kuinka paljon sä haluat auttaa, kuinka paljon sä haluat, Herra, tehdä. Ja Herra, jos täällä on joku, joka ei ole vielä sun omas, joka ei ole antanut sulle sydäntänsä, Herra, niin Herra, kiitos, että sä puhuttelet häntä. Puhuttele häntä, Herra, tämän kokouksen aikana. Puhuttele niin, että hän voi laskea ne kustannukset, Herra. Että hän voi tulla ja antaa koko sydämensä sinulle, Herra. Antaa koko elämänsä sulle, Herra. Että sä voisit todellakin, ihan niin kuin tämän kertomuksen, minkä mä, Herra, täältä sun sanasta puin, niin samalla lailla muuttaa, Herra, tämänkin ihmisen, Herra, koko kohtalo, Herra, koko elämän tänä iltana. Jeesus, kiitos, että sä oot suuri Jumala ja sulla, Herra, on tänään hyvä tahto jokaista kohtaa ja sä haluat ilmestyä. Aamen. Amen. Mikki! Toimii! Nyt jos saan kaikkia pyytää nousemaan ylös ja riehannutaan rukoukseen. Herra, kiitos siitä, että sä oot joka ikisen tänne johdattanut tänä iltana. Isä, pidä Jeesuksen nimessä, että tulet kohtaamaan jokaista. Anna jokaisen kokea tänä iltana, että Herra, sinä puhut suoraan minun sydämeeni. Sinä vaikutat minuun tänä iltana. Herra, sinä annat läpimurtoja. Sinä olet läpimurtojen Jumala ja me odotamme sulta paljon, koska sinä olet niin suuri. Herra, anna jokaisen täällä kokea vapautta tänä iltana. Anna jokaisen kokea täällä, että Herra, sinä vielä parannat sairauksia. Anna Herra omiesi kokea tänä iltana, että vielä voi vapautua. Vielä voi kokea semmoista suurta vapautta hengessä. Anna Herra tuleesi syttyä omiesi ylle. Anna omiesi kokea se samaa tultaa, mitä he kokivat silloin, kun he tulivat uskoon joskus, Herra, kauan sitten. Herra, me haluamme tuoreetta voitelua ylhäältä. Me emme jaksa vanhalla voitelulla, me tarvitsemme jotain uutta, jotain tuoretta. Herra, kiitos siitä, että koskettelet jokaisen sydän täällä tänä iltana. Anna Herra tarkkoja tiedon sanoja, anna koko saaran olla profeetallisessa voitelussa, niin että jokainen täällä oleva kokee, että nyt minä istun elämän puun alla. Ja se elämän puu, sen hedelmät virvoittaa minua. Herra, kiitos siitä, että sinä et petä, sinä tulet meidän tykemme ja muutat meidän kohtaloitamme täällä tänä iltana. Jeesuksen nimessä, aamen. Haluan puhua teille läpimurrosta, ja kun Joona soitti mulle tässä joku päivä sitten, sanoi, että saada lehteen aihe. Ja mä olin ylistänyt Herraa siinä varmaan puolitoista tuntia. Mä vastasin lonkalta, se on läpimurto. Amen. Ja mä uskon, että se tuli Herralta. Ja kuinka moni täällä oleva kokee tänään, että sä tarvit läpimurtoa elämässä. Sä et voi jatkaa enää samalla tavalla. Jumala vastaa silloin, kun meillä on todella sellainen kaipaus, sellainen halu ja sellainen usko. Ja sitten sellainen sisäinen pakottava tarve, mä en voi jäädä tähän. Jeesus on tie ja meidät on kutsuttu kulkemaan tätä tietä pitkin. Ja mä muistan aina, kun mä tulin uskoon, Hämeenlinnassa oli sellainen vanha veli Sulo, sodan käynyt. Ja hän oli yksi mun hengellistä isästä silloin aikoja sitten ja hän sanoi, muista Markku tämä. Maisemat vaihtuu elämän tiellä. Onko maisemat vaihtunut sinun uskon elämässäsi? Jos me jämähdetään paikalle, niin ajatellaan, että ei tässä maisemat vaihdu. Vähän samanlaista on kuin Israelin kansa. Pyöritään siellä Horebin vuoren juurella. Jumala sanoi eräänä päivänä Israelin kansalle, te olette tarpeeksi kauan aikaa jo pyörineet tämän vuoren juurella. Nyt on aika lähteä kohti luvattua maata. Ja sen takia mä haluan puhua läpimurrosta tänään ja tuoda joitakin ajatuksia tai konkreettisia ajatuksia, mitä Raamattu meille kertoo, kuinka me voimme saada läpimurtoja ja minkälaisia läpimurtoja Jumala meille haluaa antaa.
Ja sen takia me tarvitaan läpimurtoa varten aina sellainen eteenpäin ajava kriisi. Monet ajattelee, että voi että kun mun elämässäni on kovaa, kun on vaikeeta, kun on ongelmia ja mä kuitenkin haluaisin kaikesta sydämestäni seurata Herraa. Mistä tää johtuu, tää vaikeus? Monta kertaa on niin, että Jumala puhuu meille kriisien kautta. Ja jos sä koko sydämestä etsit Herraa, niin todennäköisesti sinulla on jo se eteenpäin ajava voima, joka tulee sisältä päin. Jumala puhuu sen kriisin kautta ja sanoo, että hei, etkö näe, nämä ongelmat tässä elämässä ne on tarvittu sulle vain sitä varten, että sinulla olisi eteenpäin sysäävä voima. Ja sen takia tämä psalmi 88, tämäkin on joku joskus todella elänyt lävitse ja omassa elämässään kokenut kovia kourahilaisten laulu, veisataan kuin sairaus. Ootko Perttu koskaan veisannut jotain virttä niin kuin sairaus? Miltä tuntui? Se varmaan olisi aika mollivoittoinen, eikö vaan? Ei varmaan vedetä sieltä korkealta kovaa, vaan se on mollivoittoinen. Mä itse kyllä tykkään iloista lauluista ja ja niin kuin te huomasitte mun vaimosta, niin Perttu lauloi suoraan hänen sydämeensä. Hän murtui siinä. Me tarvitaan murtumista. Me tarvitaan murtumista, jos me halutaan päästä eteenpäin. Et pääse eteenpäin, jos kuori on kova. Et voi syödä kananmunaa kuorimatta sitä, vai syökö joku kuorimatta? Ei. Minä syön joka aamu 2 kananmunaa ja joka aamu menen vielä kuorin. Ja sinä päivänä, kun mä en tää kuori, mä lopetan saarnaamisen. Täällä sanotaan näin, sinä olet karkoittanut tuttavani minusta kauaks. Olet tehnyt minut heille inhoksi. Minä olen suljettu sisään, enkä pääse ulos. Eli ihminen voi uskova, voi joutua tämmöiseen tilanteeseen elämässään ja ajatella, että hei, mistä tässä on kysymys? Miksi sä Jeesus et vastaa mulle? Mikä ihmeen takia mä joudun huutamaan ja uudelleen ja uudelleen? Ja sinä hylkäät mun sieluni, peität kasvoni minulta. Hänellä on hyvät ajatukset meitä kohtaan siitä huolimatta. Vaikka me emme aina ymmärtäisikään, miksi hän toimii näin. Me tarvitaan kriisi ajamaan meitä eteenpäin. Ja sen takia meidän kannattaa miettiä näitä asioita vähän tarkemmin. Ja mä esitän kysymyksen tänä iltana, kenen vanki sinä olet? Mieti sitä, me ollaan joka ikinen ihminen, joka ikinen uskova palvelee jotakin. Sinä palvelet jotakin. Meidät on kutsuttu palvelemaan Jeesusta, mutta silti me voidaan olla ihmisten vankeja. Mietipä tänä iltana, onko semmoista henkilöä olemassa elämässäsi, jota sä välttelet tällä hetkellä? Onko sellaista ihmistä sun elämässäsi, joka pyrkii alistamaan sua koko aika? Jonka alle sinä alistut? Onko sellaista ihmistä, joka sä, aina kun sä kohtaat sen ihmisen, sä koet aggressioon, vihaa sitä kohtaan. Sä olet sen ihmisen vanki. Ja jos on näin, niin tänä iltana on hyvä aikaa sulla tässä pohtia. Anna sanan tulla kohti, ihan suoraan kohti. Ja jos sä koet, että sulla ei ole tasapainoa ja rauhaa elämässäsi kaikkien ihmisten suhteen, niin ystävä, tee parannus, tee palvelus itsellesi, vapauta itsesi. Ja sen takia mä haluan puhua joitakin asioita ihan suoraan tänään, mikäli se teille sopii. Amen. Mä olen tottunut puhumaan suoraan. Ja mä olen tottunut siihen, että jotkut ihmiset loukkaantuu, kun puhuu suoraan. Tänä päivänä ihmiset loukkaantuu, kun puhuu suoraan. Se on hauskaa. Joo, aina kun mä seuraava katselin, joku puhisee kiukusta siellä. Joo. Joita annetaan sanan tulla kohti, ei olla teflonpintaisia uskovia, joo ei mikään tarttu. Annetaan sanan tarttua, annetaan sen tulla kohti. Ei väistellä, ajatella, että vau, kerrankin se on sun tuon naapuri, sä tarvitsit sen. Ei, me tarvitaan sitä. Amen. Sano siihen naapurille, sinä tarvitset Jeesusta. Tänä iltana. Ystävät, niin monet meistä, kun ollaan nähty, ja kun sinäkin olet nähnyt tämän luopumuksen ajan, missä seurakunta on ollut, niin monet on nähnyt uskovia, jotka on sieluvillisen vankeja. Ja synti saa aikaan sen, että sieluvillinen tulee ja sitoo uskovankin. Ja tämä on surkeita katseltavaa, kun uskova pikkuhiljaa, elämä synkkenee, hän siirtyy pois elämän tieltä.
ja ei mitään iloa enää ole. Paavali kirjoitti aikoinaan korintolaisille, ensimmäinen korintolaiskirje täällä. Hän kirjoitti siitä, kuinka eräskin henkilö piti isänsä vaimoa. Mä ajattelen sitä, että aina on uskovat tehnyt kaiken näköisiä ihmeellisiä asioita. Ja Korintossa joku piti isänsä vaimoa ja Paavali nuhteli sanoi, että te olette paisuneet pöyhkeiksi. Eikö teidän pikemminkin olisi pitänyt tulla murheellisiksi, että se, joka on tuommoisen teon tehnyt, poistettaisiin teidän keskuudestanne. Paavali ehdotti, että tämä henkilö hylätään saatanan haltuun lian turmioksi, että hänen henkensä pelastuisi Herran päivänä. Monet uskovat ovat tämmöisessä tilanteessa tänä päivänä. Miksi? Siksi, että meidän julistajien tehtävä on julistaa synti synniksi ja jopa nimetä vielä synti tänä päivänä. Ei ole mitään hyötyä tänä päivänä sanoa, että meidän täytyy tehdä synnistä parannus, jos me emme kerro, mikä on syntiä. Nimittäin monet ovat hylänneet Raamatun lukemisen ja uskovienkin mieli on muuttunut näinä aikoina. Ja sen takia meidän täytyy, ystävät, yhä vielä seistä Jumalan sanan totuuden takana. Vain tämän sanan totuus tekee sinut vapaaksi. Vain tämän kirjan totuuden kautta sinä voit saada läpimurron elämääsi. Jos olet samaa mieltä, niin huuda, että... Amen! Amen! Amen. No, hyvä. Uskova voi olla myös oman mielensä vanki. Ja jos sulla on sananvastaisia ajatusmalleja, niin monta kertaa siitä sitten tulee masennusta, ahdistusta. Mä olen huomannut sen, kun mä itse olen luonnostani melankolinen persona. Mä joudun uudelleen ja uudelleen muistuttaa ja Jumalan henki muistuttaa mä uudelleen ja uudelleen. Ajattele positiivisia asioita. Ajattele koko aika sitä, mitä Jeesus on tehnyt sinulle ja mitä hän voi tehdä ja mitä hän tulee tekemään. Ja tämä on aivan mahtavaa, kuinka Jeesus voi nostaa silloin, kun me ei jäädä surkuttelemaan sitä omaa surkeita kohtaloamme. Voiko Jeesuksen kanssa olla surkea kohtalo, hä? Ei voi olla, se on mahdotonta. Jos sä oot elämässä antanut Jeesukselle, sun kohtalosi on hyvä ja tulevaisuuden toivo aivan mahtavaa. Mutta monet on omien tunteidensa vankia, miksi? Siksi, koska ajattelutapa on väärä. Filippiläiskirje opettaa meitä ajattelemaan oikein. Ja on erittäin tärkeä oppia ajattelemaan oikein. Ja vielä, veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa. Siis jos meidän elämässämme on valhetta, jos meillä on valheellisia ajatuksia, niin se johtaa siihen, että negatiiviset tunteet valtaa meidät. Jumala haluaa, ystävät, että me opettelemme ja opimme ajattelemaan kaikkia sitä, mikä on totta. Ja totuus me voidaan löytää vain Jumalan sanasta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa. Jos me vietetään liian paljon aikaa median kanssa ja otetaan sitä rapaa mieleemme, mitä siellä on, voidaanko me ajatella silloin kunnioitettavia, puhtaita, pyhiä ajatuksia, vai eikö niin, että me aletaan mukautumaan tämän maailman ajan mukaan, ja se johtaa siihen, että me ollaan omien tunteiden, omien negatiivisten ajatusten vankeja. Jos olet tällainen vanki tänä iltana, nyt on aika ja mahdollisuus tehdä parannusta, saada läpimurtoa. Uskotko, että Jumala voi yhdessä hetkessä muuttaa sun kohtalosi? Amen. Raamatussa on esimerkkejä siitä, kuinka Jumala muutti yhdessä hetkessä ihmisen kohtalon. Joosefin kohtalo muutettiin yhden päivän aikana. Hän voi muuttaa myös sinun kohtalosi. Et istu vankisellissä tällä hetkellä. Joosef oli vankisellissä, hänet nostettiin Faarao kakkosmieheksi. Ajattelepa sinne niin korkeaan asemaan. Jumala voi tehdä ihan mitä vaan. Sitten on myös vankeus, mitä Raamattu kertoo meille, joka on vankeus lupausten tähden. Sen tähden, että sä oot saanut Jumalalta suuria lupauksia ja silloin puhutaan toivon vangeista. Raamattu sanoo näin, että tulkaa takaisin varustukseen te vangit, joilla on toivo. Myös tänä päivänä minä julistan kaksi verroin minä sinulle korvaan. Raamattu kertoo ja puhuu toivon vangeista ja sanoo näin, että ja 11. Ja myös sinun vankisi minä sinun liittosi veren tähden päästän pois vedettömästä kuopasta. Siis Jeesuksen veren tähden meidät on päästetty nyt jo pois vedettömästä kuopasta. Sulla on oikeus juoda elävää vettä joka päivä, mistä Teija äsken puhui.
Sun ei tarvi olla lukittu kaivo, sun ei tarvi elää kuivuudessa, ainoastaan silloin, jos Iisakin kohdalla filistealaiset tukkivat hänen kaivonsa, niin piti kaivaa uudelleen. Tänä päivänä filistealaiset tukkii meidän kaivojamme, meidän hengellistä elämää, että Jumalan virrat ei pääse vapaasti virtaamaan, jos me olemme median vankeja. Ja sen takia on äärettömän tärkeää uskovalle löytää hiljaisuus omaan elämäänsä. Ja sen takia, jos me ajatellaan näitä läpimurtoja, mistä teidän äsken puhui, uudesti syntyminen on ensimmäinen läpimurto ja tärkein, minkä olet saanut. Jos olet antanut elämäsi Jeesukselle, olet saanut jo valtavan läpimurron. Sä olet siirtynyt, sinusta entisestä syntisestä kurjasta on tullut Jumalan lapsi. Mua aina harmittaa se, kun suomalaiset väittää, että uskovat on syntisiä kuria, koska minä haluan julistaa joka paikassa sitä, että kun meistä on tullut Jumalan lapsia, niin Jumalan lapset ei ole syntisiä kuria. Meissä on tämä syntinen kurja liha, mutta se kuuluu ristille. Mikä ihmeen takia meidän tarvii sitä lihaa niin paljon tuoda aina esiin? Eikö se olisi paljon parempi tuoda Jeesusta esiin? Ja mainostaa Jeesusta, no korottaa häntä. Me olemme, Raamattu kertoo, että meidät on asetettu istumaan taivaaseen. Ja taivaassa ei istu yksikään syntinen kurja. Kaikki, jotka istuu taivaassa, on Jumalan lapsia, Jumalan perheväkeä, Kristuksen morsiamia. Ja sen takia meidän kannattaa enemmän ja enemmän kiittää Jeesusta siitä, että meistä on tullut Jumalan lapsia. Aina kun me muistutetaan toisille, että me ollaan syntisiä kuria, sitten me jauhetaan sitä mielessä, mä olen syntinen kuria. Ei syntiset kurjat saa läpimurtoa elämässään missään, koska ne on kuria. Mutta jos sä oot Jumalan lapsi, sä alat arvostaa itsesi ja näet, että hei, mä kelpaan Jeesukselle, hän on tie. Ja mä olen nyt kulkemassa näitä tietä pitkin kohti ikuista elämää ja hän haluaa antaa mulle läpimurtoja tässä elämässäni. Hän haluaa, että minä menestyn hänen kanssaan. Yksi heikko aamenti. Ja sen takia, ystävät, sut on nostettu pimeydestä ihan taivaallisiin, suoraan valoon, niin kuin Kolossalaiskirja 1.13 sanoo, pimeydestä valoon. Ja sillä hetkellä, kun sä oot saanut sen ensimmäisen läpimurron elämässäsi, niin sä oot saanut voiman sanoa synnille ei. Vihollinen on kyllä lähellä, se on ovela ja se tulee ja kuiskailee sinulla. Ei ole voimaa vastustaa pahaa. Sulla ei ole voimaa vastustaa syntiä. Mutta silti totuus on se, että sinun asemasi on muuttunut niin korkeaksi, että kaikki ne synnit, jotka sinä tiedostat synniksi ja joista sinulla on synnin tunto, Jumala antaa sinulle voimaa vastustaa syntiä niillä alueilla. Uskotko tämän? Amen. Sillä aina kun Jumala antaa sinulle tietoisuuden synnistä, hän antaa siihen myös voimaa, jos meillä on aikaa olla hänen kanssaan. Tästä on kysymys. Tänä päivänä on New Age ja sitten nämä pimeyden uskonnot puhuu valovampyyreistä. Mä kerran sain tämän. Tämmöisen tiedon, he käyttää tämmöistä ilmaisua kuin valovampyyrit. On olemassa ihmisiä, sellaisia ihmisiä, jotka tulee meidän elämäämme, joita Jeesus ei ole lähettänyt, vaan vihollinen lähettää myöskin ihmisiä uskovan elämään. Meillä voi olla vääränlaisia kavereita, vääränlaisia ystäviä. Ne tulee meidän elämäämme ja ne imee meistä sitä elämää, minkä Jeesus on meille antanut. Sä tulet kokouksessa, sä oot täynnä intoa, palavuutta. Jeesus on täyttänyt mua uskon hengellä. Ja sit kun sä lähdet kotiin, sitten tulee valovampyyri paikalle. Ja se tulee, onko Jumala todellakin sanonut? Niin, sit se alkaa imemään susta elämää. Se alkaa antamaan sulle vieraita ideoita, imemään sinulta sitä uskon henkeä, minkä Jumala on sulle antanut. Mieti, onko sulla tällaisia henkilöitä? Jeesus oli hyvin tarkka ystävistään. Hän rukoili isältä, ketkä saavat olla häntä lähimpänä. Hän valitsi isän antamien ohjeiden perusteella nämä 12, joille hän uskoi sydämensä salaisuuksia. Älä ystävä usko sydämesi salaisuuksia, kenelle tahansa valovampyyreitä on nykyään paljon liikkeellä.
Markuksen evankeliumissa on mielenkiintoinen tapaus, joka kertoo meille, kuinka me voimme saada läpimurto elämäämme. Ja muutamien päivien perästä hän taas, siis Jeesus, meni Kapernaumiin, ja kun kuultiin hänen olevan kotona, kokoontui paljon väkeä niin, etteivät he enää mahtuneet oven edustallekaan, ja hän puhui heille sanaa. Ja he tulivat tuoda hänen tykönsä halvattu, joita kantamassa oli 4 miestä. Kuka tietää, mitkä näiden miesten nimet oli? Kuka tietää? Usko, toivo, urho ja taisto tietenkin. Ja kun he väen tungokselta eivät päässeet häntä tuomaan hänen tykönsä, purkivat he katon siltä kohdalta, missä hän oli, ja kaivettuaan aukon laskivat alas vuoteen, jossa halvattu makasi. Mä oon aina siunannut tää jae 5. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, sanoi hän halvatulle, poika, niin sinun syntisi antaa anteeksi. Sanoisitko sinä näin, jos joku tulisi purkaa sinun talosi katon? Minä ajattelin, kun Jeesus näki heidän tiun työnsä, hän sanoi halvatulle, poika, niin lasku seuraa perässä. Niin monesti me ei ajateltaisi tällä tavalla, mutta Jeesus ei ajatellut ollenkaan näin. Hän näki heidän uskonsa. Jeesus on hyvin kiinnostunut sinun uskostasi. Koska uskon kautta me voidaan tarttua kiinni näihin mahdollisuuksiin, mitä Jumala antaa meille runsaasti päästä pois siitä ahdistavasta tilanteesta, missä sinä olet tällä hetkellä. Tilanteita tulee, tilaisuuksia tulee, ottakaa vaari oikeasta hetkestä. Tämä ilta voi olla sinun iltasi. Sinä voit yhtäkkiä saada oivallukseen, että mikä mun elämässäni mättää, mikä siellä on mennyt pieleen. Sinä voit yhtäkkiä saada oivalluksen, se oivallus antaa sulle sen vapauden. Mutta siellä istui muutamia kirjanoppineita ja ajattelivat sydämessään, kuinka tämä näin puhuu. Hän pilkkaa Jumalaa. Kuka voi antaa syntejä anteeksi paitsi Jumala yksin? Ja heti Jeesus tunsi hengessänsä eteen ja mielessään näin ajattelivat ja sanoi heille, miksi ajattelette sellaista sydämessänne? Kumpi on helpompaa, sanoako halvatulle, sinun syntisi annetaan anteeksi vai sanoa, nouseta vuoteesi ja käy. Mutta tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvatulle, minä sanon sinulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Ja halvattu nousi. He olivat saaneet läpimurron. Miten? Sen tähden, että he eivät antaneet periksi. Oletko nähnyt uskovia tänä aikana, jotka antaa periksi? Nämä 4 miestä olivat perään antamattomia. He tulivat paikalle. Kokoussali oli nuijalla lyöty aivan täysi. He ajatteli, mitä me tehdään. Luovutetaan, jätetään kaveri tähän näin. Kyllä se Jeesus sieltä jossain vaiheessa ulos tulee ja sitten auttaa tätä, että ei me jaksata, mennään pois. Ei, he eivät antaneet periksi. Me tarvitaan tänä päivänä, ystävät, sitä, että me emme anna periksi. Sellaisia uskovia, jotka ajattelee, minä en anna periksi. Minä teen sen työn, mikä Jeesus on mulle antanut. Minä pysyn sillä paikalla, mihin mut on pistetty, enkä anna periksi. Nyt tarvitaan perään antamattomuutta. Nyt on liian paljon luovuttajia, ystävät. Liian paljon alas painettuja. Liian paljon sellaisia, jotka antaa perään. Ei tässä voi mitään enää. Mä oon kuullut semmoisia kommentteja. Ei me voida enää mitään. Yritetään vaan pelastaa omat nahkamme. Ei tässä enää mitään sieluja voida. Mutta tällä asenteella me emme pääse eteenpäin, emmekä saa läpimurtoja. Läpimurtoja saadaan sillä asenteella, että Jeesus on vielä sama tänäänkin. Aamen. Hänellä on kaikki valta. Vihollisen vaikutus on vaan niin voimakas tänä päivänä. Pimeys on niin suuri, että jos me emme ole, emmekä kuulu 5 viisaan neitsyön joukko, jolla on varaasti ja öljyä, joiden lamppu palaa kirkkaasti, niin me emme näe, koska se pimeys on suuri. Ja meidän tarvii nähdä se, että se lamppu, Jumalan sanan lamppu, pyhän hengen valo, se loistaa kirkkaasti. Siinä me loistamme kuin majakat. Ja jos me loistamme kirkkaasti, ne ihmiset, jotka on pimeydessä, he tulevat meidän luoksemme kyllä, koska he näkevät, että me olemme saaneet läpimurtoja meidän elämässämme. Meillä on enemmän kuin heillä. Meillä täytyy olla enemmän kuin heillä. Ja se täytyy näkyä meistä, koska meissä asuu Jeesus. Meidän täytyy muistaa, että Jeesus ei ole mikä tahansa persoona. Hänellä on kaikki valta. Monta kertaa Jeesuksesta tulee arkipäiväinen Jeesus. Kun hän ollaan vaellettu vuosikausia, niin hyvin usein me ajatellaan, että joo, kyllä mä nyt uskon, että Jeesus, sä olet mun kanssani, mutta silti mulla menee niin sairaan huonosti.
No minkä ihmeen takia, jos hän on auttaja, hän on puolustaja? Ongelma on se, että me emme ole purkaneet kattoa meidän päältämme. Meidän täytyisi purkaa katto meidän päältämme, että Jumalan virrat pääsisi tulemaan. Jeesus itse sanoi Johanneksen evankeliumissa luvussa 1. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jae 51, te saatte nähdä taivaan avoinna ja Jumalan enkelien nousevan ylös ja laskeutuvan alas ihmisen pojan päälle. Meidän täytyy purkaa rukouksessa katto, ottaa sateen suojat päämme päältä pois. Meillä voi olla syntiä elämässämme. Monta kertaa, kun mä oon rukoillut ihmisten puolesta, mä näen, että mä siunaan heitä, että silloin sateen suoja päänsä päällä, musta sellainen. Mä kyselin herralta, että mikä toi on, herra, se on synti. Joka puolella sataa ympärillä, mutta hän ei koe mitään, koska hän pitää sateen suojaa. Hän vaalii sitä syntiä elämässä. Se on kuin sateen suoja. Hän ei voi kastua taivaan kasteesta. Hänen elämänsä ei kukoista sen tähden, koska hänellä on sateen suoja päänsä päällä. Mieti, onko sinulla sateen suoja pääsi päällä. Mä tänään iltana tuon sellaisia pointteja, tärkeitä pointteja, mitkä meidän elämässämme, ja ne saattaa yllättää sinua. Ja sä voit oikein miettiä, että tuleeko joku kohti sinua niin, että sä oivallat, että tämä on nyt se sateen suoja. Ja tämä, jos minä puran katon pääni päältä, niin Jumalan virrat pääsee tulemaan ja mä paranen fyysistä sairaudesta. Mä pääsen elämässäni vapaaksi, mä pääsen vihdoinkin täyttymään rakkaudella, murtumaan Jumalan edessä. Hän haluaa antaa sitä, mutta meillä on se ongelma, että me emme ole olleet määrätietoisia. Jeesus haluaa, että me puramme katon. Ja siihen tarvii, Jeesus sanoi, mene, sulkeudu kammiosi, rukoile Jumalasi, joka on salassa. Pura se katto pääsi päältä. Opettele niin kuin viettää vähän aikaa siellä Herran edessä. Me ollaan opittu viettämään paljon aikaa kyllä paikallaan. Uskovat ei yleensä mene baariin. Ne avaa telkkari ja baari tulee heidän olohuoneeseensa. Eikö vaan? Ja silloin tulee se ongelma, meidän mielemme saastuu, katto menee kiinni, ei enää pyhän hengen virrat virtaa. Sen jälkeen tulee uskonnollisuus, tulee näyttely siihen uskon elämään. Rauhaa, veli, menee niin sanomattoman hyvin mun elämässäni, hallelujaa. Ja sitten kun mennään kulman taakse, niin ai että kun se otti koville toi näyttely. Mä tarkkailen teitä. Jonkun käsi hamuaa käsilaukkuun ja mätä tomaatti on siellä valmiina. Mitä voidaan? Voidaanko välittää läpimurtoja kätten päälle panemisen kautta? Tämä on se asia, mitä monet ajattelee tänä päivänä, että mä menen sinne, kun mun puolesta rukoillaan, mä saan läpimurron. Se on täysin mahdollista. Mutta tänä iltana mä haluan vielä puhua tämän lisäksi siitä, miten sinä voit löytää läpimurron kotona. Ihan siellä Jumalan kanssa. Sä voit päästä täydelliseen vapauteen niin, että kaikki sellaiset lukot sun elämästäsi lähtee ja sä pystyt jälleen ottamaan vastaan Jumalan rakkautta, täyttymään hänen rakkaudellaan ja palaamaan jälleen sitä puhdasta tulta, mitä me tarvitaan näinä viimeisinä aikoina. Minä uskon, ystävät, että yhä morsiamen täytyy valmistautua ylösottoa varten. Amen. 40-luvulla, 50-luvulla vielä, silloin kun Vilho Hartonenkin kiersi ympäri Suomea ja opetti lopun ajoista, niin kaikki oli sitä mieltä, että morsiamen pitää valmistautua ylösottoa varten. Tänä päivänä uskovat kirjoittaa, monet opettajat, raamatunopettajat kirjoittaa, niin ei. Se riittää, että me ollaan Jumalan lapsia, kerran uudesti synnyttyjä, me ollaan syntisiä kuria ja joka vaan on antanut elämänsä Jeesukselle, niin kuin kun pasuna, viimeinen pasuna soi, niin kaikki lähtee. Minä valitettavasti en usko tähän. Minä uskon, että uskovan täytyy valvoa tilansa. Minä uskon, että jos uskova elää synnissä, harjoittaa syntiä, elää syvällä haureudessa esimerkiksi, niin onko hän valmis nousemaan, kun pasuna soi? Minä en usko tätä, mä en voi uskoa tähän. Te voitte olla eri mieltä ja monet on eri mieltä, mutta silti minä julistan näin, että meidän tulee valvoa tilaa. Jeesus sanoi, että tulee aina rukoilla eikä väsyä. Ja se on mahdollista, koska meillä on Jumalan henki, joka antaa voimaa. Sinulle on luvattu voimaa.
Kun sä menet hänen eteensä ja purat sen katon, otat sateensuojan pois, kysyt Herralta, mikä on minun sateensuojani? Mä haluan päästä eroon siitä. Mä en halua enää valja syntien elämässäni. Mä haluan päästä eroon sateensuojasta. Täytä mua Jumalan henki. Läpimurto voidaan välittää kätten päällepanemisen kautta, jos uskova on demonissa siteissä. Demonissa siteissä on sellainen uskova, joka tiedostaa syntinsä, jolla on synnin tuntu, mutta hänellä ei ole voimaa. Hänellä ei ole voimaa päästä sitä eroon. Se voi olla addiktio, se voi olla riippuvuus jollakin alueella. Ja hän vaan kokee, että mä haluan, mulla on synnin tunto. Ja monet tulee ja tunnustaakin syntejä, mutta mä en ole päässyt eroon siitä. On niin voimakkaat. Siellä on niin monenlaisia riippuvuussuhteita, on demoninen sidos siinä, on tapariippuvuus, on vielä, voi olla monenlaisia addiktioita, jotka tulee niiden kemikaalien kautta, mitä ihminen voi käyttää. Jumala on edelleen voimallinen vapauttamaan. Moni voi loukkaantua siitäkin, mutta mä inhoon sitä, kun tuodaan liikaa psykologiaa seurakuntaan. Mä inhoan sitä, kun tuodaan, että nyt tarvitaan tämmöisiä lääkkeitä ja tommosia lääkkeitä ja kyllä Jumala voi lääkkeiden kautta parantaa, en mä sitä sano, mutta me aliarvioidaan Jeesuksen voimaa. Me tarvitaan ystävät tänä päivänä sitä, että me julistaa vielä Jeesus voi vapauttaa. Hän voi parantaa. Me ei voida julistaa sitä, että no me ollaan niin kurjaa, että kyllä me kerran sitten perillä ollaan siellä vapaita. Hei. Vapauteen Kristus vapautti teidät, alkaa antako sitoa itseäni uudelleen orjuuden ikeeseen. Paavali kirjoittaa Galattalaisille 5:1. Tämä on ihan fanaattinen saari. Se on tarkoitettu sellaiseksi. Henkikaste voidaan välittää kätten päälle panemisen kautta. Ja te tiedätte sen, kielen puhumisen lahja voi tulla kätten päälle panemisen kautta. Herra voi itsekin täyttää, ja kun sä oot kotona ja etsit, kun sä kolkutat, sä anot, sä kaipaat, sulla on valtava jano. Herra haluaa, että me ollaan intohimoisen palavan rakastuneita häneen. Hän maksoi meistä niin kova hinnan. Mutta tämä maailma yrittää varastaa koko ajan. Saatana on varas. Se yrittää varastaa sulta kaiken sen, mitä Jeesus sulle antanut. Sielun vihollinen haluaa varastaa sinun kruunusi. Pidä kiinni kruunustasi, ystävä. Pidä kiinni kruunustasi loppuun asti. Kätten päälle panemisen avulla voidaan välittää terveyttä. Sairaat voi edelleen parantua kätten päälle panemisen kautta. Markuksen evankeliumi 16 puhuu siitä. Armolahjoja voidaan välittää kätten päälle panemisen kautta. Läpimurto voi tulla siis nopeasti uskovan elämään, mutta nyt mä puhun jostakin vielä syvällisemmästä asiasta, kun mennään eteenpäin. Minkälaisissa aitauksissa uskovat ovat tänään? Johanneksen evankeliumin luku 10 puhuu täällä ja sanoo näin, totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammas tarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja rosvo. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa, ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä, ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Vie heidät ulos! Tämä on Jeesuksen tahto meidän kaikkien kohdalla. Hän vie meidät ulos. Minkälainen aitaus sulla on tänä iltana? Mieti sitä. Täällä sanotaan, että lammasten paimen menee ovesta sisälle, hän kolkuttaa, hän ei tule väkisi, hän ei tunkeudu, hänelle ovenvartija avaa ja lampaat kuulevat hänen äänensä. Raamattu sanoo meille, että jos me olemme hänen lampaitansa, me kuulemme hänen äänensä. Tämä on avaintekijä meidän elämässämme, ystävät, kuulla Jumalan äänen. Ja sen takia tämä ajankausi on opettanut meidät nyt sillä tavalla. Monet luulee, ystävät, että usko tulee lukemisesta. Ja monet loukkaantuu, kun mä sanon näin, usko ei tule lukemisesta. Usko tulee kuulemisesta. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, kun sä luet tätä kirjaa, niin rukoile Pyhä Henki, anna mulle ideoita, anna mulle kysymyksiä, anna niihin vastauksia. Usko tulee kuulemisesta. Minun lampaani kuulevat minun ääneni. Laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä.
että me opimme tuntemaan hyvän paimenen äänen, sehän vaatii aikaa, vaan että me ollaan hänen kanssaan. Ei oikeastaan Jeesus ei muuta sinulta vaadi kuin että olet hänen kanssaan. Hän valitsi opetuslapsensa olemaan hänen kanssaan. Ja kun sä olet hänen kanssaan, sä opit tuntemaan hänet. Minäkin olen oppinut tuntemaan teidän olemalla hänen kanssaan. Eikö niin? Sinä olet oppinut tuntemaan puolisosi, lapsesi ja lähiomaisesi olemalla heidän kanssaan. Näin me opimme tuntemaan Jeesuksen viettämällä aikaa hänen kanssaan. Ystävät, me eletään semmoista aikautta tällä hetkellä, että on paljon vääriä Kristuksia. Ja niitä tulee enemmän ja enemmän. Miten me opitaan tuntea aito jalokivi väärästä? Gemologin luoja kysyi, miten gemologi on oppinut tuntemaan aidon jalokiven siitä, että hän on ollut niin paljon kokemusta, hän on niin paljon katsellut luupin läpi, että hän on oppinut tuntemaan, mikä on aito. Ja jos me tiedetään, mikä on aito, me tiedetään, mikä on väärää. Ja sen takia mä olen itse ja Jumalan henki on ainakin minua viime vuosina koko aika vaan johdattanut siihen, että keskity Raamattuun, keskity Raamattuun. On hirveästi hyvää hengellistä kirjallisuutta. Todella paljon hyvää hengellistä kirjallisuutta. Mutta pyhäkin koko ajan sanoo mulle, että keskity Raamattuun. Keskity Raamattuun. Ja sen takia mä en juuri ajatellut näitä asioita. Uskonnollinen ihminen ei kuule pyhän hengen ääntä. Hän ei kuule, Raamattu ei enää puhu hänelle. Jos sinä olet tämmöisessä tilanteessa tänä iltana, että Raamattu ei puhu sulle, älä vain epätoivoon. Tämän puheen tarkoitus ei ole lyödä sua lyttyyn. Tämän puheen tarkoitus on vaan herättää ja saada sut innostumaan, että sinä kun olet Jumalan lammas, sinä voit kuulla hyvän paimenen äänen. Hän haluaa puhua omilleen. Hän haluaa valtavasti puhua sinulle. Miten sä voit oppia kuulemaan Jumalan äänen? Minä ainakin tein sillä tavalla, että mä olen laittanut vihon ja kynän yöpöydän viereen. Se on Jeesukselle merkki koko aika. Herra, jos sä puhut tänä yönä mulle jotain. Jos sä näytät jonkun unen tänä yönä, joka puhuttelee mua. Jos sä herätät keskellä yötä, mä haluan kirjoittaa kaikki ajatukset muistiin. Joka ikinen ajatus, joka tulee Jeesukselta, on helmi. Oletko kuullut, kun nuoret tänä päivänä sanoo, se oli helmi. Jeesukselta tulee helmi. Ne on helmiä, ne on ihan kaikista aarretta. Se on ikuisesti sun omaisuuttasi. Jokainen lause Jumalan suusta, joka lähtee, se synnyttää elämää. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan... Aamen! Joka Jumalan suusta lähtee. Ja sen takia se on se Jumalan puhuma sana. Monta kertaa meillä voi olla aitauksia, mitkä ihmiset on rakentanut erilaisia aitauksia meidän elämäämme. Ja me ajatellaan nyt, että tämä aitaus on turvapaikka. Ja mä muistan aina sen, kun mä tulin uskoon ja mulla oli hieno punainen takki, niin kuin velillä on just tämän värinen, hieno punainen pikkutakki. Ja eräs veli tuli sanomaan mulle, että jos sulla olisi ollut tämmönen takki 50-luvulla, niin pitää olla musta takki. Mä ajattelin, että voi hyvänen aika, että kiitos Herralle, että mä en tullut 50-luvulla uskoon. Mä ajattelin, että tämmöisiä asioita Jeesus on kiinnostunut siitä, mitä meidän sydämessä on. Sulla on hienon värinen takki. Niin. Tässä tiedät sen. Ja sen takia, ystävät, meillä voi olla niin monia asioita, jotka pistää meitä aitaukseen. Me ei uskalleta lähteä ulos sieltä. Tottelemattomuus voi olla sitä. Me voi olla asioita, jotka kahlitsee meitä. Ja nyt on kaikkein vaarallisimpia asioita, mitä on tullut viime aikoina, on hyperarmo. Ja mua kauhistuttaa tämä hyperarmo-julistus, mitä on tullut Suomeen. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että uskova ei enää tee käytännössä syntiä ollenkaan. Ei meidän tarvitse edes tunnustaa syntejä. Meidät on pelastettu täysin armon alle ja Jeesus on pelastanut meidät täydellisesti. Meidän ei enää tarvitse edes tunnustaa syntejäkään. Uskova ei enää tee syntiä. Tämä on ihan järkyttävää, mutta tämä leviää. Tämä leviää Suomessa tällä hetkellä ja mä julistan joka paikassa sitä vastaan. Se on ihan täyttä puppua. Meidän täytyy nähdä, että edelleen meidän tulee ottaa ristimme joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä meillä tarvitsee olla risti, koska meillä on liha vielä. Meidän lihamme pyrkii nousemaan meitä ja Jeesusta vastaan. Meidän on tuomittava itsessämme oleva synti, niin me menestymme. Amen.
Ja sen takia meidän täytyy päästä eteenpäin. Vielä muutamia ajatuksia sen tähden, koska kukaan ei nuku tai ei ainakaan kuorsaa äänekkäästi. Niitäkin on muuten välillä. Mä oon ajatellut, että onhan sekin hyvä, jos ihminen ei saa unta ja tulee kuuntelemaan tylsää saarnaa. Niin onhan se hienoa, että saa unta jossakin edes. Täällä kerrotaan, että kun filistealaiset kuulivat, että David oli voideltu Israelin kuninkaaksi, lähtivät kaikki filistealaiset etsimään Davidia. Kun David sen kuuli, meni vuorilinnaan. Kun filistealaiset olivat tulleet ja levittäytyneet Refaimin tasangolle, kysyi David herralta. Nyt tämä on erittäin tärkeä pointti. Kysyi David herralta. Tarkat toimintaohjeet, mitä pitää tehdä, herra. Nyt vihollinen hyökkää. Vihollinen hyökkää sinun elämääsi. Tulee ihmisten kautta. Mitä sä teet? Mene ja kysy herralta. Ja pysy siinä ja kunnes herra vastaa, hän vastaa sinulle aivan varmasti, kun sateensuoja on otettu päältä pois ja katto on purettu rukouksen kautta. Menekö minä filistealaisia vastaan? Annatko sinä heidät minun käsiini? Ja herra sanoi Davidille, mene, sillä minä annan filistealaiset sinun käsiisi. Voitto on tulossa. Voitto on tulossa, koska herra sanoo sulle henkilökohtaisesti niin, niin silloin voitto on tulossa. Tämä on hyvin tärkeä kuulla Jumalan elävät, Jumalan antamat elävät sanat. Niin David tuli Baal Perasimiin ja siellä David voitti heidät ja sanoi, herra on murtanut viholliseni minun edessäni niin kuin vedet murtavat. Ja David antoi sille paikalle nimeksi Baal Perasim, murtamisten herra. Hän on läpimurtojen Jumala. Siis hänen nimensä on murtamisten herra. Hän haluaa antaa sulle läpimurtoja sun elämässäsi. Miksi tulee niin paljon ongelmia avioliitoissa tänä päivänä? Koska tämä elämä, tämä elämän rytmi, tämä ilmapiiri kovettaa meidän ulkokuoren niin hirveän kovaksi. Kumpikaan osapuoli ei haluaisi nöyrtyä. Ajatelkaa kuinka helposti ongelmat seurakunnassa, ongelmat avioliitossa, ongelmat perheessä on ratkaistua, kun joku antaa periksi. Aamen. Aamen, anna vaan periksi. Kuka on se kaikkein nöyrin? Kuka on hengellisin? Kuka on kaikkein kasvanein? Se, joka antaa periksi. Nyt monet miehet ajattelee, voi mikä järkytyksen paikka, minkä menin päästämään sulle. Miten mä selviän kotona? Mies liittyköön vaimoonsa, ne tulee yhdeksän jaksi. Mies lähestyköön vaimoa, joka ei pysty aina hallitsemaan tunteitaan. Mies, joka pystyy hallitsemaan tunteitaan, menköön ja tehköön sen sovinnon. Nyt miehet ajattelee pahempaa koko ajan. Kohta ne käskee mua imuroimaan. Onko se niin paha juttu? Ei, se on. Mäkin imuroin kerran viikossa. Näin se on. Vielä erittäin tärkeitä pointteja. Nyt mennään asian ytimeen. Jotain, mitä ei voida kätten päälle panemisen kautta välittää. Jotain, mitä ei voi kätten päälle panemisen kautta välittää. Läpimurrot, jotka tulee mielenlinnakkeiden ja tunnelukkojen purkamisella. Ja nämä tunnelukot on sellaisia haavoja ja sellaisia tyydyttymättömiä tarpeita, mitä lapsena ihmiselle on tullut. Jotka saa aikaan sen, että silloin kun joku astuu sun varpailles tai joku loukkaa sua, niin sä käyttäydyt kuin pikkulapsi. Sä et pysty hallitsemaan tunteita yhtään sillä hetkellä. Sä et pysty hallitsemaan pelkoja, sä et pysty hallitsemaan vihaasi, sä et pysty hallitsemaan käyttäytymistäsi. Mieti, onko tämmöisiä tilanteita sun elämässä. Näitä on tunnelukot. Ja jos on tunnelukkoja uskova elämässä, hän ei pysty täyttymään pyhällä hengellä ja rakkaudella. Hän ei pysty täyttymään rakkaudella. Mikä on sinun elämäsi tarkoitus? Mikä on kaikkein tärkein asia, mitä sinä voit tässä elämässä saavuttaa? On se, että sinä otat vastaan rakkautta ja välität sitä eteenpäin. Ei ole mitään tärkeämpää asiaa tässä elämässä. Ja se on äärettömän tärkeää, ystävät. Tämä uskon elämä ei ole käskyjen ja kieltojen viidakko. Tämä on sisäisen rakkauden kokemista niin, että pyhä henki ohjaa sinua automaattisesti toimimaan oikein. Että ei kenenkään tarvitse tulla, nyt sä teit väärin, tuossa teit väärin, tuossa. Pyhä henki ohjaa sinua, kun sinä tunnet hänet sanan kautta. Silloin saat todella vapaa. Haluatko tulla todella vapaaksi? Kyllä, me todella kaipaamme sitä.
Ja tunnelukkoja ylläpitää mielenlinnakkeet. Ja mielenlinnakkeet on tavaksi tulleita Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja. Sellaisia ajatusmalleja, mitä me ollaan kuultu ihmisiltä ja opittu ihmisiltä, mutta mitä Raamatusta ei löydy. Ja nämä hallitsee meitä. Ja vihollinen manipuloi meitä näiden kautta. Ja Jumala haluaisi vapauttaa meidät näistä sanansa kautta, koska vain totuus tekee vapaaksi, sanoo Raamattu. Vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi. Sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Mielen linnoituksia, vääriä ajatusmalleja. Ja tämä on meidän ongelmamme. Jos sinä oot oppinut ajattelemaan sanasta niin kuin Raamattu sanoo, sä oot vapaa. Tämä tekee vapaaksi, kun me ajatellaan samalla lailla kuin Jeesus. Kuka uskoo, että Jeesus on täysin vapaa? Amen. Mutta hänhän asuu sinussa! Ongelma on se, että hän on niin kohtelias, hän ei väkisin murtaudu lävitse. Hän haluaa, että me nöyrymme, suostumme hänen eteensä. Katso, minkälaisia tunnelukkoja uskovalla voi olla. Ja mä sanon nyt uskovalla. Kiltteys, kiltteyden tunnelukko. Aina alistuu, jos joku auktoriteetti tulee, alistuu, on kiltti. Se on tunnelukko. Estää ottaa vastaan rakkautta. Ei voi täyttyä rakkaudella, kun on tämä tunnelukko. Epäonnistumisen tunnelukko. Aina kokee, kun yksi veli tuli mulle ja sanoi, mä olen looseri. Mä olen looseri. Mun vanhemmat sanoi mulle, että mä olen looseri. Mä en onnistu missään elämässäni. Tällainen henkilö ei voi täyttyä pyhällä hengellä. Miksi? Koska hänellä on tunnelukko. Hänelle on sanottu lapsena, sinusta ei tule koskaan mitään. Hänet on sanoilla sidottu. Ja hänellä on tunnelukko. Hän ei voi täyttyä pyhällä hengellä. Meidän täytyy tunnistaa oma vankilamme, jotta me voitais päästä nykyhetkeen. Nämä tunnelukot estää sua elämästä täyttä elämää tässä ja nyt. Hylkääminen. Onko sut hylätty joskus? Lapsena. Nämä kaikki on lapsuudesta saakka tulleita asioita, tunnelukkoja. Ja niitä on meidän elämässämme vahvistettu sitten vaan yhä uudelleen ja uudelleen. Hylkääminen. Jos tällainen henkilöllä on tunnelukkona hylkääminen, joku jättää hänet vähäksi aikaa, hän kokee heti valtavaa pelkoa ja kokee siinä oikein hermostuu. Älä jätä mua! Monenlaisia asioita. Hyväksynnän haku. Halu miellyttää koko aika. Joo mies. Ootko tavannut joo miehiä? Halu koko aika miellyttää muita. Jatkuvasti miellyttää muita, koska kokee, mä en kelpaa. Koko tämä evankeliumin sanoma on sitä, että Jeesus tekee sinusta Jumalan lapsen ja sä kelpaat sen tähden. Kun sä oot Jumalan lapsi, sä kelpaat. Jeesus vapauttaa meidät näistä tunnelukoista. Ja sä voit täyttyä pyhällä hengellä. Meidän täytyy tunnistaa, missä vankilassa me ollaan. Muuten me emme voi päästä vapaaksi. Hyväksikäyttö. Tänä päivänä hirveästi hyväksikäyttö. Monenlaista. Jotakin ihmistä on käytetty seksuaalisesti hyväksi lapsena. Hän kokee aina, että kun hän kohtaa ihmisiä, käyttääkö hän toikin mua jollain lailla hyväksi? Yrittääkö hän toikin jollain lailla saada hyötyä minusta? Tämä on alitajuista, ihminen tiedostasta välttämättä. Alitajuisesti hän pyrkii välttelemään ihmisiä. Alitajuisesti hän pelkää ihmisiä, koska hän on tunnelukko. Voi olla ihmissuhden riippuvuutta. Uskovien kohdalla on paljon ihmissuhden riippuvuutta, tosi paljon. Ihminen ei uskalla elää omaa elämäänsä. Koko ajan kietoutuu muihin, turvautuu muihin. Meidän tulee turvata vain yhteen. Jeesukseen. Sen takia Jeesus ravistelee meidän elämämme paljon, että meistä tulisi riippuvaisia vain hänestä. Häpeä. Häpeä on hyvin yleinen tunnelukko. Monilla on häpeää. Tiedättekö, tämä aikakausi opettaa nuoret etenkin häpeämään omaa kehoansa. Nuoret kauniit tytöt kattelee photoshopattuja kuvia naisista, jotka tietokoneella tehdään kauniin näköiseksi. Ne yrittää tulla itse saman näköiseksi. Ja häpeää itseänsä, häpeää ulkomuotoa, häpeää. Häpeä on monien ihmisten ja uskovienkin vangitsija. Jumala haluaa vapauttaa sut häpeästä. On monenlaisia asioita,
tunneköyhyys, ei pysty täyttyä rakkaudella, ihminen ei päästä ketään lähelle, nämä on kaikki tunnelukkoja. Miten päästä näistä vapauteen? Vielä ihan loppuun haluan tuoda lyhyesti Jumalan antaman ratkaisun, kuinka saada nämä linnakkeet murrettua. Jerikon taistelua on kaikkein selkein, ja sen kautta Jumala osoittaa meille ihan suoraan, kuinka nämä mielenlinnakkeet murretaan ihan maahan asti. Jos joku ajattelee, että nyt toi äijä on puhunut niin kauan, että mä nukaran, oot ihan vapaa lähtevää. Ei tarvi yhtään kursailla. Mä jatkan täällä kuitenkin loppuun asti, vaikka ei olisi ketään. Mutta Jeriko sulki porttinsa ja oli suljettuna israelaisilta. Ei kukaan käynyt ulos, ei kukaan käynyt sisälle. Silloin kun Jumala lähtee liikkeelle ja haluaa viedä sinut täydelliseen vapauteen, niin se johtaa siihen, että vihollinen erityisellä tavalla pyrkii saamaan, viemään kätköön sen sinun tunnelukkosi, sen ongelma tai sen synnin, mikä hallitsee sun elämässä. Se voi olla alitajuista. Ja sen takia tällä läpimurtoon tarvitaan linnoituksen tunnistaminen. Ja täällä sanotaan näin, että Jumala antoi selkeät toimintaohjeet. Kulkikaa siis kaikki sotakuntoiset miehet kaupungin ympäri, kiertäkää kerta kaupunki, tee niin kuutena päivänä. Ja 7 pappia kantakoon 7 oinaansarvista pasuunaa arkin edellä. 7. päivänä kulkekaa kaupungin ympäri 7 kertaa ja papit puoltakoot pasuunoihin. Ja kun pitkä oinaansarven puhallus kuuluu, kun kuulette pasuunan äänen, niin nostakoon koko kansa kovan sotahuudon. Silloin kaupungin muuri kukistuu siihen paikkaan ja kansa voi rynnätä sinne ylös kukin suoraan eteensä. Jumala kertoo tässä näin. Jeriko oli ensimmäinen linnoitus, jonka kautta hyökättiin luvattuun maahan. Jos haluat päästä vapauteen, niin tutki tarkkaan, mitä Jumala sai aikaan ja miten tämä Jerikon muurit sortu. Ensimmäisenä piti tunnistaa, mikä on se linnoituksen nimi. Jos sä oot tänä iltana tunnistanut minun linnoitukseni, niin on häpeä. Se on häpeä. Mä olen tunnistanut, se on häpeä, se on riippuvuus, se on kiltteys, se on joku muu, niin sä tunnistat sen kyllä. Sitten Herra sanoo, sotakuntoiset miehet lähtee ensin. Sotilaat ensin. Ja tässä tämä järjestys on erittäin tärkeä. Ensin sotilaat. Eli nyt on kysymys siitä, että sinun tietoisuutesi pyrkii ottamaan selvää, mitä sinun sydämessäsi on. Mikä on se alitajuinen tunnelukko? Mikä on se mielenlinnake? Mikä on siellä alitajunnassa? Mikä on se synnin juuri? Mikä on se ongelman juuri, mikä siellä on? Ja sen takia Jumala antoi selkeät ohjeet. Kiertäkää kertakaupunki 6 päivänä ja 7 päivänä kuljette 7 kertaa yhteensä 13 kertaa ja muurit menee alas. Ja sä pääset vapauteen. Tämä puhuu tietoisesta rukoustaistelusta. Ei ilmaan hosuen, vaan tunnistaen, mikä on sinun ongelmasi tai syntisi nimi. Nimeä se linnoitus ja tee päätös. Minä päätän päästä vapauteen. Herra, kerro minulle, mikä on minun linnoitukseni. Minä teen päätöksen. Minä olen kuin sotilas. Mä olen päättäväinen. Mä en anna periksi. Mä lähden kiertämään Jerikoa. Sen muurien on sorruttava. Mä en kestä tätä elämää enää tämmöisenä. Jos sä oot tämmönen epätoivoinen, niin silloin sä pääset läpi. Sä saat läpimurron. Ja sä pääset vapauteen. Ensimmäisenä lähti sotilaat, päättäväiset, rohkeat sotilaat. Ja sen jälkeen Herra sanoi Joosualle, katso, minä annan sinun käsisi Jerikon sekä sen kuninkaan ja sotaurhot. Toisin sanoen, Jumala antoi lupauksen, nyt tämä tunnelukko, nyt tämä linnoitus murretaan sun kohdallasi. Nyt on se hetki, nyt on se aika, nyt on läpimurran aika, nyt sinä saat voiton. Ja tämä Jumala antoi Joosualle selkeät sanomat, nyt se tulee.
Se on ihan niin kuin tamperealainen huutaa, kun linjalla tulee, että nyt se tulee! Niin. Ja silloin tulee läpivuoro. Tarvitaan sen Jumalalta se lupaus. Ja sen takia sotilaita seurasi 7 pappia, jotka puhalsi pasunoihin koko aika. Oinaan sarvisiin pasunoihin. Eli jatkuva ylistys ja rukouksen henki. Herra, nyt tämä häpeän linnoitus, se lähtee. Nyt sä oot näyttänyt mulle sen, että tämä häpeän linnoitus on mun elämäni ongelma. Nyt mä lähden kiertämään Jerikoa. Kiitos Jeesus siitä, että nyt mä ylistän sua, mä kiitän sua. Nyt se murtuu, nyt se lähtee. Mä oon määrätietoinen. Mä pidän huomioni kiinni tässä asiassa. Herra, sinä annat mulle voiton. Ja sitä kautta sä pääset eteenpäin. Sä huomaat, että nyt ei ole kysymys muista kuin hengellistä sota-aseista. Sulla ei ole taistelu liian verta vastaan, vaan hallituksia ja valtoja vastaan. Ja sen jälkeen kolmantena kulki perässä liiton arkki. Jumalan läsnäolo, Jumalan voima. Jumalan voima seuraa sitä, kun sä oot päättäväinen, kun sä tiedostat, mitä sä oot etsimässä. Sä tiedostat sen linnakkeen, mitä sä oot purkamassa. Ja Jumalan voima seuraa sua. Herran läsnäolo on siellä sun tukenas, sun selkäs takana. Pyhä Henki tukee sua. Nyt me mennään voittoon. Nyt me mennään läpimurtoon. Me emme anna periksi. 7 päivänä 13 kierrosta, aina vaan pikkuhiljaa syvemmälle päästään. Me ollaan teidän kanssa rukoiltu paljon näinä aikoina ihmisten puolesta, sielunhoitoa, tiedonsanojen kautta, pyritty pääsemään sinne ongelman ytimeen. Ja kun se ongelman ydin on selvitetty, ihmiset on täyttynyt Pyhällä Hengellä saman tien. Saman tien! Saman tien! Heti kun ihminen tiedostaa sen, että mikä on se linnake, saman tien. Ja täyttyy Pyhällä Hengellä. Se on se este, kun sä vaan selvität tämän ja sitä kautta se tulee. Ja sen takia tämä liiton arkki, kun ne kulkivat hiljaisia kierroksia, niin siellä sanotaan Raamatusta, hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Ja viimeisenä ajatuksena on tämä. Sen jälkeen liiton arkin perässä kulki Jumalan kanssa. Sä tarvitset siihen, pyydä vielä esirukoilijoita. Jumalan kansa kulki siellä hiljaa, rukoille. Tiedätkö, että kiersivät Jerikoa 13 kertaa? 13 on rakkauden ja pahuuden luku. Se on mielenkiintoista. Ilmestyskirjan luku 13, minä näin pedon nousevan merestä. 1 korinttolaiskirjan luku 13, rakkauden luku. Juutalaiset rabbit sanoo, 13 on rakkauden ja pahuuden luku. 13 kierrosta Jerikon ympärille. Ja viimeisellä kierroksella tuli voiton huuto. Ja kansa juuri oikealla hetkellä he huutavat ja Jerikon muurit sortuvat. Ja tämä sisäinen muutos, kun sinä olet saanut mielessäsi sen ajatuksen, minä saan Jumalalta nyt sen uskon, mä oon tunnistanut minun linnakkeeni, mä olen tunnustanut sen ihmisille syntinä, ja nyt Jumala on antanut mulle lupauksen, toimintaohjeet, ja saat läpimurron, nousta ystävät ylös.